Taidavikkien parhaana pelaajana. Päävalmentaja Ville Turunen, vuosi 2021 jatkuu tappiottomana, kun KV kaatuu täällä Mosahallilla 7-4. Kerro omasta näkökulmasta tämä iltapäiväinen peli. No, kyllä tässä niinku tietyllä tavalla oltiin mun mielestä oikeasti niin parempi joukkue, että ihan ansaittu voitto. Saatiin luotua siihen heti ottelun alusta asti aika paljon maalipaikkoja ja jokunen siellä meni sisäänkin sitten. Joo, mikä tänään ehkä oli se suurin syy tälle, että Tervikikit näinkin ehkä ehjällä 60-sellä onnistui voiton nappaamaan? No mä luulen, että se on vähän semmoisesta isommasta kuvasta sitten kiinni, että tässä kun ihmiset rupeaa tekemään yhdessä töitä ja ratkomaan niitä ongelmia, niin sitä kautta alkaa yleensä tapahtumaan hyviä asioita, että ja nimenomaan kun ihmisten välillä alkaa tapahtumaan hyvä kommunikaatio ja aletaan pohtimaan, että miten tätä peliä pelataan, niin sitä kautta se on siitä pikkuhiljaa rakentunut ihan sieltä syksystä saakka. Tuo ykköskenttälinen, missä Jenni Torkki on nostettu tuonne vasempaan laitaan, oli tänään ainakin selostamoon nähden melko iloisella pelipäivällä. Mitä itse olet tykännyt heidän esityksestään näissä viime otteluissa? No totta kai, he on pystynyt tekemään maaleja näissä peleissä ja ilosta peliä ja luo koko aika uhkaa sinne vastustajan maalille, että se on tietysti kiva pelata, kun siinä on yksi raittikin kentässä, niin Torkki tuo siihen mukavasti sitä kätisyyttä ja aikamoisen maaliteko-uhan myös. Niin tässä nyt kaksi voittoa tosiaan 2021 vuoden puolella. Miten tästä vielä jatketaan sitten, kun pelit jatkuvat ja mennään kohti kevättä? No peli kerrallaan ja niin kuin aikaisemminkin sanonut, niin täytyy keskittyä niihin asioihin tuolla tuloksen takana ja mitä me pystytään parantamaan tässä vielä. Meillä on kuukausaikaa ennen kuin tämä runkosarja on ohi, niin pystytään vielä paljon tekemään töitä yhdessä tuossa ja ratkomaan monia haasteita. Kiitos Ville Turunen, onnittelut voitosta. Kiitos paljon.